Kiitoksia. Tosiaan tervetuloa minun puolestani. Mä oon Niin Riipinen, YTN:n lakiryhmän jäsen ja tänään tosiaan meillä aiheena uusi työaikalaki. Ennen kuin mennään varsinaiseen aiheeseen, niin mä muistutan tästä meidän oma luottamusmies-palvelusta, josta tosiaan saa tietoa työsuhteisiin liittyvissä asioissa ja siellä on aika laajasti kerrottu esimerkiksi YT-neuvotteluista, jotka tällä hetkellä hyvinkin ajankohtaisia. Ja jos huomaatte, että sieltä omaluottamusmiespalvelusta jotain tietoa puuttuu, niin siellä pystyy palautetta antamaan ja minulle voi sitten myöskin ilmoitella, jos sinne olisi tarvetta jotain lisätä. Mutta tänään tosiaan keskustellaan tästä uudesta työaikalaista. Ja tässä oikeastaan alkuun minua kiinnostaisi kuulla teiltä, että minkälaisia käyttöönottokokemuksia teillä on ollut työpaikoilla tämän uuden työaikalain suhteen. Nytten ainakin minun kokemus on se, että tämä koronatilanne sotki arjen ja kaikki suunnitelmat työpaikoilla aivan täysin ja työaikalaki on jäänyt vähän nyt pienempään rooliin, niin minua kiinnostaisi kovasti kuulla, että millä tavalla tämä uuden työaikalain käyttöönotto on näkynyt teillä työpaikoilla. Ja tuonne questions-osioon tosiaan voitte laittaa kommentteja siitä, että minkälaisia kokemuksia teillä on ollut, onko jotain konkreettisia muutoksia tullut työpaikoille. Sillä aikaa, kun kirjoittelette, niin mä otan tuosta seuraavan dian. Voitte tosiaan tässä esityksen aikanakin laittaa vähän omia kommentteja, että minkälaisia kokemuksia ja minkälaista keskustelua työpaikalla on käyty tästä uudesta työaikalaista. Uusi työaikalaki tosiaan tuli voimaan vuodenvaihteessa, eli 1.1. Ja tässä nytten jokunen kuukausi on ehditty elää tätä uutta työaikalakia, mutta tosiaan nyt hyvin poikkeuksellisissa olosuhteissa. Jos me mietitään, minkälaisia muutoksia tämä työaikalaki tai työaikalain uudistuminen toi, niin siellä on hyvin selkeitä yksittäisiä kokonaisuuksia, joihin tuli merkittäviä muutoksia tai uudistuksia. Ja sitten siellä on semmoisia pienempiä ihan tämmöisiä sanamuotoihin liittyviä muutoksia, tämmöisiä, että vaan niin kuin vähän ikään kuin kosmeettista, millä ei ollut sinällään tarkoitus muuttaa sitä lain tarkoitusta. Ne kaikkein keskeisimmät muutokset koski sitä, että pyritään tuomaan lisää joustoja ja jouston mahdollisuuksia työpaikoille. Eli keskeisimmät uudistukset siellä koski liukuvaa työaikaa, työaikapankkia. Ja sitten sinne tuli ihan uutena asiana tämä joustotyöaika. Joustotyöajasta mulla ei itse asiassa ole tänään nytten dioja, mutta jos teitä kiinnostaa se joustotyöaika, niin laittakaa tuonne questions-osioon minulle siitä viestiä, niin mä pystyn siitä kyllä sitten kertomaan. Mutta tänään tosiaan ajattelin, että puhuttaisiin näistä liukuvaa työaikaa koskevista muutoksista ja työaikapankkia koskevista muutoksista. Ja sitten yksi ennakkokysymys on tullut, otetaan se heti tähän alkuun. Näillä lähdettäisiin liikkeelle ja tosiaan tästä uuden lain käyttöönotosta oli tullut ennakkokysymys, että voiko työnantaja noudattaa näitä vanhan lain mukaisia ylityömääräyksiä edelleen. Ja tosiaan siellä uudessa työaikalaissa on tämmöinen siirtymäsäännös, jossa on nyt sitten säädetty siitä, että millä tavalla siirrytään vanhan lain noudattamisesta tämän uuden lain noudattamiseen. Ja toki on niin, että se ei ihan täysin
saumattomasti aina tapahdu. Sen takia siellä on tiettyjä asioita, tiettyä tämmöistä siirtymäaikaa, jonka puitteissa voidaan sitä siirtymää sitten hieman hiljalleen tehdä. Eli siirtymäsäännöksen mukaan työnantaja saa teettää ylityötä tämän uuden lain voimaan tullessa voimassa olleen työaikalain, eli siis vanhan työaikalain näiden ylityösäännösten mukaisesti vuoden ajan. Eli käytännössä tämän vuoden loppuun saakka voidaan noudattaa sitten näitä vanhan työaikalain mukaisia ylityön enimmäismääriä. Ja se ennakkokysymys, mikä tuli, niin koski nimenomaan tätä. Eli kyllä siinä tapauksessa työnantaja oli menetellyt ihan oikein, ja tässä uudessa työaikalaissa ei ole säädetty, että työnantajan pitäisi neuvotella henkilöstön kanssa siitä, että työnantaja haluaa noudattaa näitä vanhan työaikalain mukaisia ylityön enimmäismääriä. Eli se on tosiaan lain mukaan työnantajan päätettävissä oleva asia. Toinen asia, minkä haluan nostaa esille tästä siirtymäsäännöksestä. Vanhan työaikalain puitteissa on jonkun verran myönnetty poikkeuslupia. Ne voi koskea esimerkiksi yötyötä. Ja jos teillä työpaikalla tämmöinen poikkeuslupa on myönnetty, niin olette siitä varmastikin tietoisia. Et jos ihmettelet, että mikä ihmeen poikkeuslupa, niin silloin teidän työpaikalla ei varmastikaan sellaista sitten ole. Mutta nämä poikkeusluvat on tosiaan voimassa sillä tavalla, että jos se poikkeuslupa on ollut määräaikainen, niin silloin se on voimassa sen määräajan päättymiseen saakka. Mutta jos se poikkeuslupa on myönnetty toistaiseksi voimassa olevana, niin se lakkaa 12 kuukauden kuluttua tämän uuden lain voimaan tulosta, eli käytännössä tämän vuoden lopussa. Tähän väliin otan hieman teiltä kommentteja näistä työaikalain muutoksista. Kikytunneista on luovuttu, muuten tilanne vielä auki. Moni sanoo, että ei ole näkynyt millään tavalla. Siirtymäaikoja on käytössä. Jollain työpaikalla ei ole ehditty edes miettiä koko asiaa. Ja joo, kyllä aika vähän konkreettisia muutoksia on tullut. Jos me mietitään sitä, että mitä muutoksia tosiaan tämä uusi työaikalaki toi tullessaan, niin näiden lisäksi, mitä äsken mainitsin, näitä joustomahdollisuuksia, niin siellä soveltamisalaan tuli pieni muutos, joka nyt sitten on tässä ruudulla. Eli vanhan työaikalain mukaanhan sitä työaikalakia ei sovellettu työhön, jota työntekijä tekee kotona tai muuten sellaisissa olosuhteissa, että ei voida katsoa työnantajan asiaksi valvoa sitä työajan käyttöä. Ja tätä säännöstä on haluttu nyt sitten päivittää vastaamaan sitä tämän päivän työelämää, jossa hyvin paljon tehdään etätyötä. Eli uusi työaikalaki soveltuu myöskin etätyöhön, kotona tehtävään työhön. Ja sikäli siinä ei ole ongelmaa eikä tulkinnanvaraa, mutta sitten taas itse tämä säännös, tämä sanamuoto, joka nyt tosiaan muuttuu, niin tämä on sellainen, josta saattaa aiheutua jonkun verran tulkintaa. Eli tosiaan kun aikaisempi säännöksen sanamuoto oli, että työaikalakia ei sovelleta työhön, jota työntekijä tekee kotona tai muuten sellaisissa olosuhteissa, että ei voida katsoa työnantajan asiaksi valvoa ja sitä työntekoa, niin uusi sanamuoto on näin, että kun kyse on työstä, jota siihen liittyvien toiminnan erityispiirteiden vuoksi tehdään sellaisissa oloissa, ettei voida katsoa työnantajan asiaksi valvoa siihen käytettävän ajan järjestelyä. Eli se on vähän laveampi nyt se uusi sanamuoto. Ja mielelläni kuulen, jos
Työpaikalla on alettu käydä semmoista keskustelua, että nyt kun on tullut uusi työaikalaki voimaan, että pitäisi jättää jotain henkilöitä kokonaan työaikalain ulkopuolelle. Se ei tietenkään ole tarkoitus, vaan tarkoitus on se, että lähtökohtaisesti kaikki työntekijät kuuluvat sen työaikalain soveltamisen piiriin. Matkaajien osalta toiveena oli, että uudessa työaikalaissa olisi tunnistettu matka-aika, mutta näin ei valitettavasti tapahtunut. Eli edelleen matkustamiseen käytettyä aikaa ei lueta työajaksi, paitsi silloin kun kyse on työsuorituksesta. Sitten lähdetään pikkuhiljaa tänne liukumien puolelle, mutta ensin katson vähän minkälaisia kommentteja teiltä on tullut. Joustotyö näyttää kyllä kiinnostavan, eli siitä voisin sanoa muutaman sanasen. Ja joo, täällä todetaan, että korona on sotkenut aika pahasti tilannetta. Ja näinhän se tietysti on, se on ihan totta. Mä voisin oikeastaan ehkä aloittaa sillä joustotyöllä, nyt kun mulla ei ole siitä dioja, niin totean siitä sen verran, että joustotyön ajatuksena on ollut vastata tämmöiseen tämän päivän asiantuntijatyöhön, liikkuvaan tai paljon etänä itsenäisesti tehtävään asiantuntijatyöhön. Ja siis johtotyö voidaan ottaa käyttöön silloin, jos työntekijän työstä vähintään puolet on sellaista, että työntekijä voi päättää itsenäisesti sekä siitä työajasta että työntekopaikasta. Eli kyseessä on semmoinen itsenäinen työ, jossa työntekijä pystyy sitten vaikuttamaan hyvin paljon siihen, että missä ja milloin sitä työtään tekee. Ja nyt sitten joustotyön käyttöönotto edellyttää aina kirjallista sopimusta. Eli jos teillä työpaikoilla aletaan puhua joustotyöajasta, niin se on hyvä muistaa, että se tulee käyttöön vasta kirjallisella sopimuksella ja se sopimus kannattaa käyttää kyllä liitossa. Jonkun verran olen tai muutamia olen tarkastanut näitä joustotyösopimuksia ja aika paljon niissä on ollut kyllä kommentoitavaa. Et siellä on laissa asetettu aika tarkat edellytykset, että mistä asioista joustotyösopimuksella voidaan sopia ja mistä täytyy sopia. Ja ne ei välttämättä ole ihan täysin sitten toteutuneet ainakaan näissä sopimusluonnoksissa, joita minulla on ollut tarkastettavana. Eli sen kanssa on syytä olla sikäli tarkkana ja ei kannata pistää nimeä tai suositella sitten edustettaville, että pistää nimeä alle ennen kuin juristi on sitten sen sopimuksen katsonut läpi. Ja sen verran vielä henkilöstön edustajille muistutuksena, että joustotyöajan käyttöönottohan edellyttää YT-neuvotteluja. Tämä on sellainen asia, mikä on ehkä monilla työnantajilla jäänyt huomaamatta, mutta, ja sitä ei ihan suoraan sanotakaan siellä hallituksen esityksessä, mutta kiertoteitse kyllä. Eli joustotyöaika, niin kuin kaikki muutkin joustavat työaikajärjestelyt, liukuva työaika, työaikapankki, niin nämä täytyy kirjata henkilöstö- ja koulutussuunnitelmaan. Ja henkilöstö- ja koulutussuunnitelma täytyy käsitellä YT-neuvottelussa. Eli tätä kautta se joustotyön käyttöönotto edellyttää YT-neuvotteluja, koska tosiaan se täytyy kirjata sinne henkilöstö- ja koulutussuunnitelmaan nämä liukuvan tai nämä työaikajoustojen järjestelyt ja periaatteet. Eli tosiaan, jos joustotyöajasta siellä työpaikalla keskustellaan, niin kaksi asiaa, YT-neuvottelut, eli kirjaus sinne henkilöstö- ja koulutussuunnitelmaan ja sitten se varsinainen sopimus sitten liittoon näytille ennen kuin sitä allekirjoitetaan. Ja tosiaan meillä YTN:n nettisivuilla on joustotyöajasta tehtyjä videoita, olisikohan niitä ehkä 5 kappaletta,
joissa on tiiviisti nämä joustotyön ydinpointit nostettu esille. Eli ne voi käydä katsomassa sitten sieltä YTN:n nettisivuilta. Muutama kommentti täällä tuli nyt liittyen tähän matka-aikaan, niin voitaisiin siitä keskustella hieman, eli mitä tarkoittaa käsite työsuorite matkan yhteydessä, matkan tarkoitustako. Meillä on edelleen tämä työaikalaki on sikäli vähän tavallaan niin kuin jälkijunassa, että siellä niin kuin työmatkaksi sellaiseksi, joka lasketaan työajaksi, niin käsitetään se, että työntekijä kuljettaa jotain työnantajan tavaroita. Siis sen matkan tarkoitus täytyy olla, jotta se voitaisiin katsoa työajaksi, niin sen pitäisi olla sit se, että siinä niinku tehdään sitä työtä. Eli alun perin niinku ajatus on ollut se, että työntekijä kuljettaa esimerkiksi, mitä nyt sitten voi olla jotain, vaikka asiakkaalle vie jotain tavaraa, niin silloin se olisi työaika. Asiantuntijatyössä yleensä se, että se matka voidaan katsoa työajaksi, niin liittyy siihen, että se työntekijä konkreettisesti työskentelee sen matkan aikana. Yleensä tietysti sellaisella matkalla, kun työntekijä matkustaa esimerkiksi junalla tai lentokoneella, jolloin hän pystyy sitten tekemään sitä omaa varsinaista asiantuntijatyötään, niin se on tietysti selkeä, että silloin se voidaan katsoa työajaksi. Mutta silloinkin oikeastaan siitä pitäisi työnantajan kanssa olla sitten sovittu, että matkaa aikaa voidaan käyttää työntekoon. Silloin jos työntekijä esimerkiksi omalla autollaan ajaa itse paikasta A paikkaan B ja hän ei sen matkan aikana varsinaisesti niin kuin tee mitään työsuoritusta, eli hän ei kuljeta mitään työnantajan tavaroita, eikä hän ikään kuin tee sitä omaa työtään sen matkan aikana, eli se matka on puhtaasti matkustamista, niin silloin se ei olisi työaikaa. Meillähän on monissa työehtosopimuksissa sovittu siitä, että matka-aika korvataan, eli ihan puhtaasti matkaan käytetty aika, vaikka se ei olisi työaikaa, niin silti siitä maksettaisiin sitten se vapaa-ajalla matkustamisen korvaus. Ja jos sitä ei ole työehtosopimuksessa, niin silti siitä voidaan sopia sitten paikallisesti. Eli työpaikalla voidaan kuitenkin käydä tämä keskustelu. Yes. Tuosta joustotyösopimuksesta sen verran vielä täällä on kysymys, että pitääkö joustotyösopimus solmia henkilö kerrallaan vai onko kollektiivinen sopiminen ok? Kollektiivinen sopiminen ei ole ok, kun puhutaan joustotyösopimuksesta. Eli se joustotyösopimus täytyy joka ikisen työntekijän tehdä henkilökohtaisesti. Yes. Sitten lähdetään tosiaan näihin liukuvan työajan kysymyksiin. Eli vanhan työaikalain mukaan tämä liukuman enimmäismäärä oli 3 tuntia päivässä ja nyt sitten uuden työaikalain mukaan 4 tuntia päivässä voi olla sitä liukumaa. Ja sitä liukumaa ei voi sijoittaa kiinteään työaikaan. Ja mitä se nyt käytännössä tarkoittaa sitten, tässä on itse asiassa vanhan lain aikainen liukumamalli. Tähän tuli nyt liukumaan ikään kuin, joustavampi mahdollisuus sitä liukumaa sijoitella. Että tässä on nyt vanhan lain mukaisesti näin, että sitä liukumaa on tuolla ennen sitä kiinteää työaikaa ja kiinteän työajan jälkeen, eli työntekijä voi päättää, mihin aikaan hän aloittaa päivänsä ja mihin aikaan hän lopettaa päivänsä ja enintään 3 tuntia. Se työaika voi sitten pidentyä tai lyhentyä. Mutta nyt sitten tässä uudessa työaikalaissa onkin tämmöinen uudenlainen ajattelu, että se liukuma voitaisiin tällä tavalla niin kuin pilkkoa. Eli sen ei välttämättä tarvitse olla aina siellä kiinteän työajan alussa ja lopussa, vaan siellä voi esimerkiksi tulla tuommoinen tauko ja sitten liukuvaa työaikaa tai se liukuma-aika voisi olla sitten esimerkiksi illalla. Hallituksen esityksessä on tämmöinen esimerkki, että se olisikin illalla esimerkiksi 8-10.
Ja nämä on sellaisia asioita, mitä varmasti jokaisen henkilöstöedustajan täytyy miettiä ja omien edustettaviensa kanssa sitten keskustella siitä, että mikä on järkevä sopimus tämmöisestä liukumasta, että minkälaisiin kellonaikoihin sitä työaikaa voidaan sitten liukuman puitteissa sijoitella, jotta se olisi kaikkien kannalta mahdollisimman järkevä. Ja mä itse suhtaudun hieman skeptisesti semmoiseen ajatukseen, että sitä työtä tai että se liukuma-aika sijoitettaisiin sinne ilta-aikaan, esimerkiksi ilta 8:sta ilta 10:een, koska itse ajattelen, että se helposti sitten ohjaa siihen, että työntekijöiden pitäisi tehdä työtä siihen aikaan. Ja se tietysti sitten heikentää sitä työntekijän mahdollisuutta saada riittävää lepoa. Mutta jos teillä on näkemyksiä tähän asiaan, niin mielelläni kuulen kyllä tuolla questions-osiossa, että millä tavalla teillä on toteutettu näitä ja näettekö ongelmaa siinä, että jos se liukuvan työajan mahdollisuus onkin sitten sijoitettu tosiaan johonkin muualle kuin suoraan sen kiinteän työajan yhteyteen. Täällä onkin kommentti, että pienen lapsen vanhemmalle tuokin voi olla hyvä iltapäivä lapsen kanssa ja illalla voi sitten jatkaa sitä töiden tekoa. Se on ihan totta ja tämä on ollut se ajatus siellä hallituksen esityksessä. Mutta tietysti täytyy muistaa, että työaikalaki on säädetty nimenomaan työntekijän suojelemiseksi. Ja niin kuin ministeriöstä hauskasti sanottiinkin, että työaikalakihan on itse asiassa lepolaki. Ja sehän sen ajatus on, että sen tarkoitus on turvata työntekijälle riittävä lepo. Ja mä näen tässä kyllä riskin, että sitä riittävää lepoa ei välttämättä sitten ehdi kertyä, jos alkaa muodostua sellainen käytäntö, että aina sitten illalla myöhään pitäisi töitä vielä jatkaa. Mutta tosiaan tämä liukuma tarkoittaa sitä, että se työpäivä voi olla 4 tuntia lyhyempi tai 4 tuntia pidempi kuin mitä se normaali keskimääräinen työaika. Eli jos keskimääräinen työaika on 7,5 tuntia, niin silloin sen työpäivän pitäisi olla vähintään 3,5 tuntia pitkä, tai sitten se voi olla enintään sen 11,5 tuntia pitkä liukumien puitteissa. Ja täytyy muistaa, että työntekijä päättää siitä, että miten niitä liukumia käyttää vai käyttääkö. Eli työntekijällä on oikeus päättää niitä sen liukuman ajankohdasta. Nyt varsinkin tässä korona-aikaan on tullut aika paljonkin yhteydenottoa, että työnantaja käskee pitämään liukumien puitteissa saltoja esimerkiksi. Ja näinhän tietenkään ei ole, vaan se on tosiaan työntekijällä sitten se mahdollisuus päättää siitä liukuman käytöstä, eli käyttääkö sitä vai ei. Ja sitten tosiaan siellä on ne tietyt maksimirajat, joita täytyy kunnioittaa, mutta muuten niin työnantaja ei voi tavallaan kesken kaiken alkaa sitten asettamaan jotain uusia edellytyksiä näille liukumille. Täällä kommenttina, eikös liukuma ja liukuva työaika ole eri asia? Ei, se on ihan sama asia. Käytetään molempia, eli tosiaan liukumasta puhutaan, mutta liukuva työaika on sitten tämä työaikalaissa käytetty termi. Liukumasta täällä on itse asiassa aika paljonkin teiltä kommentteja. Voiko liukuvaa työaikaa käyttää matkustamiseen? Eli liukuman alkaessa lähdetään matkalle ja kirjautuu työajaksi. Nämä on sellaisia asioita, mitä pitäisi sitten työpaikalla keskustella. Eli tosiaan nyt riippuu tietysti siitä, että minkälaisesta matkasta tässä olisi kyse. Kodin ja työpaikan väliset matkat ei tietenkään voi olla työaikaa, mutta jos lähdetään sitten johonkin esimerkiksi asiakastapaamiseen tai näin, niin työnantajan kanssa pitäisi sitten vaan sopia ne pelisäännöt, että miten ne merkataan. Sinällään en näe itse mitään ongelmaa siinä, että minkä takia se ei voi sitten liukuman puitteissa tapahtua, jos se matkustaminen niin kuin normaalin työajan puitteissa sitten
olisi niin kuin katsottava työajaksi. Sitten täällä oli kommenttina myöskin, että kantaako direktio-oikeus liukuman alueelle? Tämä onkin hyvä kysymys. Direktio-oikeudella jos tarkoitat sitä, että voiko työnantaja määrätä, tai että miten paljon työnantaja voi määrätä. Siis työnantaja voi määrätä ne työtehtävät, mutta työnantaja ei voi määrätä pidentämään sitä työaikaa tai lyhentämään työaikaa liukuman puitteissa. Eli silloin, jos työnantajalla olisi esimerkiksi tarvetta sille, että työntekijä tekee pidemmän työpäivän, niin silloinhan oikea instrumentti on ylityö, kun tarve tulee työnantajalta. Eli liukuman puitteissa niin työnantaja ei voi määrätä sitten pidentämään sitä työpäivää, vaan oikea keino on sitten määrätä tosiaan tai pyytää työntekijää tekemään ylityötä ja maksaa sitten tietysti myöskin asianmukainen ylityökorvaus. Sitten täällä oli kommenttina myöskin, että miten tuollaisesta monen osan jaetusta liukumasta Hedi voi sopia kollektiivisesti siten, että kaikille sopisi. Erittäin haasteellista. Olen samaa mieltä. Se on hyvin haasteellista, että miten löydettäisiin sellainen ratkaisu, joka sitten sopisi kaikkien elämäntilanteeseen. Mutta toisaalta jonkinlaiset liukumakäytännöthän siellä on tälläkin hetkellä, että ehkä siitä pystyy sitten työpaikalla tekemään jonkinlaista kyselyä tai muuta, että ollaanko niihin tyytyväisiä niihin liukuma-aikoihin vai olisiko niihin tarpeen tehdä sitten jotain muutoksia. Ja tosiaan, voiko työnantaja määrätä liukuttamaan työaikaa? Ei voi. Onko sillä liukuman välillä jokin maksimimäärä vuorokaudessa? Siis se on tosiaan tämä 4 tuntia suuntaan tai toiseen. Se työaika voi joustaa liukumien puitteissa. Et ei sillä sinällään ole muuta maksimimäärää. Sitten taas jos ajatellaan sitä, että mihin niin kuin kellon aikoihin se liukuva työaika voi sijoittua, niin eipä sillekään muuta kuinhan se työntekijöiden vuorokausi lepo vaan toteutuu. Sehän siinä on, että riittävä lepo täytyy kuitenkin saada. Sitten täällä oli vielä, että voiko työnantaja määrätä osallistumaan kokouksiin kiinteän työajan ulkopuolella liukuman ajalla? Tämä on vähän semmoinen haasteellinen kysymys, että periaatteessa työntekijällä on oikeus määrätä siitä omasta työajastaan liukuman puitteissa ja hyödyntää sitä liukumaa. Mutta sitten taas toisaalta, jos on esimerkiksi asiakastapaaminen tai joku muu tämän tyyppinen palaveri, johon työnantaja katsoo, että olisi tarpeen osallistua, niin olisin aika varovainen kyllä kieltäytymään tämmöisestä palaverista sen perusteella, että nyt on liukuma, niin suosittelen niistä kyllä varovaisuuteen, mutta tietysti riippuu sitä tilanteesta, että voi olla, että on jotain semmoista henkilökohtaista esimerkiksi sovittu sitten jotain omia aikatauluja, että sen liukuman puitteissa täytyy päästä lähtemään, niin sitten ei auta muu kuin todeta, että näin on ja voiko palaveria sitten siirtää myöhemmäksi. Sitten tosiaan tämä, hypättiinkin eteenpäin, eli se mikä tuli nytten uutena tänne näihin liukumiin, niin on tämä seurantajakso. Eli siellä uuden lain mukaan tämän viikoittaisen säännöllisen työajan tulisi tasoittua tähän enintään 40 tuntiin 4 kuukauden seurantajakson aikana. Ja tämä on nyt semmoinen tosiaan uusi asia, mikä on ollut ehkä vähän sitten kummastuskin siellä työpaikoilla, niin nyt mä kysynkin teiltä, että onko teillä otettu nämä seurantajaksot käyttöön työpaikoilla? Eli onko teillä tieto siitä, että milloin
4 kuukauden seurantajakso päättyy liukumien osalta. Voitte laittaa taas sinne questions-osioon vastausta. Ajatus on ollut se, että se ensimmäinen seurantajakso alkaisi ensimmäistä. Sen ei välttämättä tarvitse alkaa silloin ensimmäistä, mutta näin se on niin kuin ajatus, että ensimmäistä alkaisi tämä 4 kuukauden seurantajakso. Ja siitä eteenpäin se sitten rullaisi. Joo, ei ole kyllä näköjään seurantajaksoa, jolla on 6 kuukauden seurantajakso. Joo, ei. Ei ole kyllä seurantajaksoja. Työnantaja haluaa sopia 12 kuukauden seurantajaksosta. Joo. Täällä oli kysymys, että onko tai koskeeko tämä seurantajakso kaikkia työnantajia? Kyllä, koskee. Näistä voidaan sopia toisin, mutta nyt mä muistelen, että se vaatii työehtosopimustasoista sopimista. Joo, kyllä, valtakunnalliset työnantajien ja työntekijöiden yhdistykset saavat työehtosopimuksessa sopia toisin siitä, mitä säädetään. Esimerkiksi tuosta liukuvan työajan rajoista, nimeskertymästä ja seurantajakson pituudesta. Eli tosiaan työpaikalla paikallistasoisesti sitä sopimusta ei voida tehdä. Ja sitten täällä oli kysymys, että oliko liukumäärän muutoksesta 3–4 tuntiin siirtymäaikaa. Tämä on sellainen asia, mistä pitäisi sopia. Eli jos työpaikalla ei ole sovittu siitä, että siirrytään käyttämään sitä 4 tunnin liukuma-aikaa, niin silloin pysytään edelleen siinä vanhan lain mukaisessa, koska se on tosiaan tämä liukuman käyttöönotto ja sen muutokset edellyttää sopimista. Et jos haluatte siirtyä siihen 4 tunnin liukumaan, niin siitä pitää sitten nimenomaisesti sopia työnantajan kanssa. Sitten tässä oli vielä vaan kuvaus nyt tästä tasoittumisjaksosta. Näistä liukumien, kun sitä liukumaa siellä kertyy, sitä saldoa, niin sitä voi kertyä enintään 60 tuntia plussaa ja sitten miinusta enintään se 20 tuntia. Ja nyt sitten tämä hämmentävä säännös siitä, että sen seurantajakson aikana tämä työaikasaldo voi ylittää sen 60 tuntia tai alittaa 20 tuntia. Tämä on semmoinen asia, mikä en tiedä, mitä sen kanssa tulee tapahtumaan, koska jos ajatellaan tilannetta, että työntekijä tekee reilusti yli, hänellä kertyy niin kuin seurantajakson aikana reilusti yli toi 60 tuntia ja sitten hän vaikka sairastuu tai tulee jotain muuta sellaista, että hän ei pystykään tasoittamaan sitä työaikaansa tuohon 60 niin kuin plussatuntiin, niin mitä sitten? Tämä on sellainen asia, mikä on jäänyt aivan täysin hallituksen esityksessä käsittelemättä. Ja myöskin joustotyöajan osalta on tämä ihan sama ongelma, että siellä kanssa, kun sen työajan pitäisi tasoittua sen 4 kuukauden tasoittumisjakson sisällä, että mitä sitten, jos se ei tasoitukaan. Ja näistä tosiaan, jos teillä työpaikalla tämmöisiä tilanteita tulee, niin olkaa yhteydessä liittoon, koska tämä on myöskin juridisesti tulkinnanvarainen kysymys. Tässä on vielä tosiaan, että mistä pitää sopia silloin, kun sovitaan siitä liukuvasta työajasta. Pitää sopia siitä, että milloin on kiinteä työaikaa, milloin on ne liukumat, missä on ne lepoajat. Ja sitten tosiaan nuo enimmäiskertymät, jos halutaan lyhyempiä kuin mitä laissa on säädetty. Sitten tosiaan tämä liukumasopimuksen irtisanominen, joka myöskin on siis mahdollista, myös työnantaja voi irtisanoa sen liukumasopimuksen,
Ja tässä on nyt sitten liukuvassa työajassa ja joustotyöajassa on erilaiset irtisanomissäännökset. Älkää kysykö miksi, mutta näin se nyt on. Ja liukumasopimuksen irtisanominen tapahtuu niin, että se sopimus päättyy sitten sen kulumassa olevan seurantajakson päättyessä, kun sitten taas joustotyösopimuksen irtisanomisaika toimiikin niin, että se päättyy vasta sitten sen seuraavan tasoittumisjakson päättymiseen. Mutta käytännössä tosiaan liukumasopimuksen voi irtisanoa ja irtisanomisajaksi muodostuu nyt sitten 0-4 kuukautta riippuen siitä, että missä kohtaa sitä seurantajaksoa se sopimus sitten irtisanotaan. Sitten otetaan muutamia kysymyksiä täältä liukuvasta työajasta ennen kuin mennään tuonne työaikapankkiasioiden puolelle. Joo, täällä kommentoidaan, että on kyseenalaista, jos iltapäivän ja liukuman välissä on tauko. Voi olla, että silloin tehdään palkatonta työtä. Se on ihan totta, että jos siellä on tauko tavallaan niin kuin ennen kuin se iltaliukuma alkaa, niin silloinhan ei pitäisi tehdä töitä, ellei sitten ole työnantajan ylityömääräystä. Että se on semmoinen hetki, kun oikeasti ei sitten, se ei niin kuin tavallaan voi olla työaikaa. Että se on ihan totta, että se on tosi ongelmallinen. Sitten, onko ongelma, jos liukumia pidetään kokonaisina päivinä? Ei ole ongelma. Sitä pitää vaan sopia työnantajan kanssa, että niitä liukumista kertyneitä saldoja voi pitää sitten kokonaisina päivinä pois. Ja lasketaanko ylityö aina vasta 7,5 tunnin jälkeen? Ylityö lasketaan itse asiassa vasta 8 tunnin jälkeen. Eli 7,5 tunnin jälkeen on ensiksi 1,5 tuntia lisätyötä ja sitten vasta lähtee se ylityökuluma. Sitten kysymys, miten tuollaisesta monen osan jaetusta liukumasta, niin aivan joo, että miten siitä voi kollektiivisesti sopia, ei se on haastavaa. Sitten täällä oli vielä, että voiko työnantaja määrätä, että jokaiseen työpäivään kuuluu pakollinen 1,5 tunnin lepoaika ja työaikalaskuri automaattisesti sitten aina sen huomioi. Kyllä, siis työaikalain mukaan, jos työaika, päivittäinen työaika ylittää 6 tuntia, niin silloin työntekijän täytyy se päivittäinen lepo pitää. Eli se tulee, mutta sitten tietysti jos on näin, että liukumien puitteissa tekeekin lyhyemmän päivän kuin 6 tuntia, niin silloinhan sen työaikakirjanpidon ja sen niin kuin työajan seurantajärjestelmän pitäisi mahdollistaa se, että sille päivälle ei tule sitä 1,5 tunnin taukoa. Tiedän, että monet järjestelmät on semmoisia, että se 1,5 tunnin ikään kuin lounastauko lätkästään sinne automaattisesti, mutta jos tosiaan sitten työntekijä pitääkin liukumien puitteissa lyhyemmän päivän, niin silloin pitäisi olla sitten mahdollista jättää se ikään kuin lounastauko siellä sitten pitämättä kokonaan. Yes. Hyvä juttu. Sitten katon, oliko täällä vielä joku kysymys. Joo. Hyvä juttu. Mennään sitten tuonne työaikapankkiasioihin. Elikkä työaikapankkejahan on ollut. Ne on ollut työehtosopimuksiin perustuvia. Eli sikäli tässä ei ole varmastikaan uudesta asiasta kyse. Mutta nyt on tosiaan sitten tämä tunnistetaan myöskin työaikalain tasolla, tämä työaikapankki, ja voidaan valita, voidaan sopia joko tämmöisestä lakisääteisestä työaikapankista tai sitten työehtosopimukseen perustuvasta työaikapankista. Ja henkilöstön edustaja tekee sen sopimuksen tästä työaikapankista sitten työnantajan kanssa. Ja tietysti edustettavien kanssa pitäisi sitten keskustella niistä, että minkälaiset ehdot. Mutta tässä vaikka tässä lukee nyt, että lakisääteinen työaikapankki, niin se työaikapankki ei tule, myöskään ikään kuin tämä lakisääteinen työaikapankki ei tule käyttöön ilman, että siitä sovitaan.
Eli joka tapauksessa, vaikka haluttaisiin käyttää tätä niin sanottua lakisääteistä työaikapankkia, niin siitä täytyy silti sopia siellä työpaikalla työnantajan kanssa. Ja sama juttu, kun äsken mainittiin näistä joustavista työaikajärjestelyistä, niin myöskin tämä työaikapankin käyttöönotto edellyttää niitä YT-neuvotteluja, koska se täytyy kirjata sinne henkilöstö- ja koulutussuunnitelmaan niihin työaikajoustoihin. Sen työaikapankin tarkoituksena on, että sitä työaikaa, ansaittuja vapaita ja vapaaksi muutettuja rahamääräisiä etuuksia voidaan säästää ja yhdistää toisiinsa. Eli käytännössä hyvä esimerkki on lomarahat. Että lomarahat voitaisiin siirtää sinne työaikapankkiin ja pitää sitten myöhemmin niin sanottuna ikään kuin lomarahan vapaana, mutta sitten kun ne on siellä pankissa, niin ne ei ole tavallaan enää lomarahan vapaata, vaan sitten ne on vaan sitä niin kuin pankkia. Ja se toimii tosiaan aikamääräisenä, eli jos sinne pistää rahaa, niin sitten se muunnetaan niin kuin palkan suhteessa ajaksi. Ja sinne pankkiin voidaan siirtää lisää ja ylityötunteja, sitten näitä liukumasaldoja enintään 60 tuntia sen 4 kuukauden jakson tai kutakin 4 kuukauden jaksoa kohti, ja sitten näitä rahamääräisiä etuuksia, kuten tosiaan se lomaraha esimerkiksi. Ja kalenterivuodessa sinne pankkiin voi säästää enintään tuon 180 tuntia. Ja tässä oli nyt esimerkinomaisesti laskettu sitten näitä tätä pankkiin siirtämistä. Sitten kun se pankki on ollut pidempään käytössä, niin se kokonaiskertymä ei saisi ylittää sitä 6 kuukauden työaikaa vastaavaa määrää. Ja se, että millä tavalla niitä voidaan sitten pitää sieltä, niin tämä onkin nyt sitten semmoinen, mikä on vähän herättänyt kysymystä, että helposti ajatellaan, että mahtavaa, että sinne työaikapankkiinhan voi sitten säästellä just vaikka useamman kuukauden lomat ja lähteä sitten vaikka maailman ympärys matkalle, mutta valitettavasti se ei ole ihan niin. Eli sitä vapaata on oikeus saada vähintään 2 viikkoa kalenterivuodessa. Eli työnantajan ei ole pakko suostua siihen, että työntekijä voisi pitää vaikka 4 kuukautta putkeen sitten vapaata. Jos siellä pankissa on yli 10 viikkoa, niin työntekijällä on oikeus saada vuodessa vapaata vähintään se 1/5 työaikapankin kertymästä. Ja se vapaa on annettava seuraavan 6 kuukauden aikana työntekijän pyynnöstä, eli myöskään se ajankohta ei ole sellainen, minkä työntekijä niin kuin absoluuttisesti pystyy sitten päättämään, vaan työntekijällä on siinä sitten, tai työnantajalla anteeksi, on siinä sitten sanansa sanottavana. Jos työnantaja määrää sen vapaan ajan kohden, niin silloin toki työntekijä voi sitten päättää, että hän haluaakin rahana ne työaikapankki saatavansa. Eli sikäli tässä on kuitenkin mahdollisuus, mutta jos on ajatellut, että haluan pitää pidemmän vapaan, niin se ei sitten välttämättä hirveästi lohduta, että no saat sen sitten rahana, rahakorvauksen, mutta jää sitten maailman ympärysmatka tekemättä. Ja tässä oli loppuun vielä, mä näytän tämän tämmöisen taulukon, minkä olen tehnyt näistä. Itse asiassa tuossa, mikä olikin kysymys, että kertyykö se ylityö vasta sitten, tai kertyykö se ylityö aina 7,5 tunnin jälkeen, niin tässä on tosiaan se, että jos normaali työaika on 7,5 tuntia päivässä, niin siihen tulee se 0,5 tuntia ensiksi tuota lisätyötä, ja vasta sen jälkeen alkaa sitten kertyä ylityötä. 2 ensimmäistä tuntia on 50% ylityötä, ja sen jälkeen sitten 100%. Ja tuolta viikonlopulta niin lauantailla ja sunnuntailla on tuo lisätyö maks 2,5 tuntia. Nyt täytyy muistaa, että tämä on siis viikoittainen lisätyön maksimi, on tuo 2,5 tuntia. Eli jos tämä on tehty jo esimerkiksi vaikka tiistaina ja keskiviikkona on tehty lisätyötä molempina päivinä 0,5 tuntia, niin silloin lauantaina voi tehdä enää, tai sitä lisätyötä voi olla enää se 1,5 tuntia, koska siitä 1 tunti on tehty jo viikon aikana. Ja sitten kun lisätyö on tullut täyteen, niin sitten alkaa tosiaan tuo viikoittainen ylityö. Jätän tämän teille tähän siksi aikaa, kun käyn näitä kysymyksiä täältä läpi, niin voitte tuota katsoa, että jos siitä tulee jotain kysyttävää. Mm.
No, täällä on kysymys, että ilmeisesti voidaan kuitenkin sopia paremmasta työaikapankista kuin lakisääteinen. Joo, kyllä, tietysti aina paremmista ehdoista voi sopia paikallisesti. Onko työnantajan otettava työaikapankki käyttöön, jos työntekijät sitä vaativat? Ei työnantajalla ole siihen velvollisuutta. Työehtosopimuksessa voi. En nyt äkkiseltään muista, että minkälaisia sanamuotoja siellä on, että onko siellä näin, että se otetaan käyttöön, jos työntekijät näin haluaa, mutta että lakisääteisesti tai tämä työaikalakiin sisältyvä työaikapankki edellyttää sitten osapuolten välistä sopimista. Sitten täällä on, että kuka saa sopia ylempien työaikapankista. Siitä sopii tietysti sitten henkilöstön edustaja, ja jos siellä ei ole henkilöstön edustajaa, niin silloin sitten se koko henkilöstöryhmä sitoutuu, eli ikään kuin jokaisen pitäisi sitten allekirjoittaa se työaikapankkisopimus. Sitten täällä oli, että miten saan työnantajan suostumaan työaikapankin käyttöönottoon? Työnantaja on siihen haluton. Niin, no laittakaapa sinne hyviä ehdotuksia, että millä tavalla työnantaja voisi kannustaa siihen työaikapankin käyttöönottoon. Mä itse ainakin ajattelen, että se työaikapankki on sikäli myös työnantajan etu, että tietysti työnantajalle on tavallaan aina edullisempaa antaa niitä vapaana kuin maksaa sitten rahana näitä erilaisia kertyneitä saatavia. Et sikäli siinä on ehkä työnantajalle tämmöinen vähän taloudellinen kannustin, että voisi sitten ottaa tämän työaikapankin käyttöön. Voiko esim. Lounasetua muuttaa työaikapankin kertymäksi? No ei. Näin se on jo, että ei, sitä ei voi kyllä muuttaa tänne työaikapankkiin. Että no ei, en keksi kyllä siihen keinoa, että miten sen voisi. Voiko päivärahoja siirtää työaikapankkiin? Lakiin tai sopimukseen perustuvia rahamääräisiä etuuksia. Eli kyllä, joo, voi. Mitä mieltä olet siitä, että työnantajan työaikajärjestelmä rajoittaa, että työpäivä on maksimissaan 7,5 tuntia plus 3? Ja sitten jos venyy pidemmäksi, niin niitä ei kirjata mihinkään. Näinhän se tietysti on mahdollista, ja sitten jos työntekijällä olisi tarvetta tehdä pidempi työpäivä, niin käytännössähän sitten työnantajalta tarvittaisiin siihen se ylityösuostumus. Eli tietenkään ei pitäisi tehdä semmoisia tunteja, jotka vaan sitten katoavat kokonaan, että sitten työntekijän pitäisi tietysti siinä kohtaa olla, ja ehkä henkilöstön edustajan siinä sitten tukena, että et olla tiukkana, että ei tehdä sellaista työtä, jota ei sitten kirjata mihinkään eikä korvata mitenkään. Sitten nyt me ollaan pikkasen yliajalla, mutta onneksi saatiin tässä nämä varsinaiset asiat käsiteltyä, niin mä katson tässä näitä kysymyksiä vielä ja vastailen näihin. Jos jonkun täytyy tässä kohtaa jo poistua linjoilta, niin kiitän oikein kovasti omalta osaltani osallistumisesta. Ja jos sitten näihin liittyen jotain kysymyksiä on, niin toki saa olla sitten yhteydessä. Sitten täällä on kysymys, jos säästän pankkiin tunteja vuonna 2020 ja haluan ne rahana ulos vuonna 2025, niin millä hinnalla ne sieltä saa ulos? Nehän on muutettu aikamääräiseksi silloin, kun ne on sinne pankkiin talletettu. Eli jos tänä vuonna tai nyt vaikka tänä päivänä sinne pankkiin siirtää jotain rahamääräisiä etuuksia, niin sehän on sitten niin kuin tämän hetken palkan mukaan ne muutetaan työajaksi. Ja sitten ne on työaikaa, kun ne siellä pankissa on. Ja tässähän on se hauskuus, että sitten jos kävisikin niin, että niitä ei
pystyttäisikään pitämään vapaana työntekijän toivomana ajankohtana ja työntekijä haluaisikin ottaa ne rahana, niin käytännössähän niitä ei pystytä sitten enää erottelemaan, että ikään kuin milloin mikäkin sinne on tallennettu, että sitten siinä kohtaa, jos sieltä jouduttaisikin maksamaan sieltä työaikapankista jotain ikään kuin työaikaa ulos työntekijälle, niin sittenhän se pitäisi maksaa sen hetken palkan mukaan. Eli siinä teoriassa voisi sitten tämmöinen pieni korotus tulla. Miksi laskennallista lauantaita sovelletaan myös lomarahavapaissa, vaikka sen pitämisestä on kirjaus TESissä? Joo, tämä lauantaipäivä on semmoinen, mistä on jonkun verran tullut kyselyitä, ja joissain työehtosopimuksissa tosiaan on siitä sitten ihan omat säännöksensä olemassa, mutta että näinhän se on, että lomaraha ei perustu vuosilomalakiin, vaan se perustuu sinne työehtosopimukseen. Ja no, tästä on erilaisia eri aloilla käytäntöjä ja näin, että pitäisi sitten aina sieltä työehtosopimuksista katsoa, että mitä siellä on siitä sovittu. Mitä tapahtuu toistaiseksi voimassa olevalle työaikapankkisopimukselle? Onko enää voimassa tämän vuoden jälkeen? Kyllä se on voimassa edelleen. Että ei se, siis sitä voidaan päivittää, jos halutaan, mutta se ilmeisestikin perustuu sitten työehtosopimukseen, niin se edelleen on voimassa ja se voi myöskin pysyä voimassa, vaikka nyt sitten vaihtoehtona on myöskin tämä lakiin perustuva työaikapankki. Sitten jos yrityksellä on vanhoja ohjeita työaikapankista, mutta ei paikallista sopimusta, niin onko ohjeistus nyt lainmukainen tai yleensäkään virallinen? No ihan se sinällään ole, jos varsinaista sopimusta ei ole olemassa. Eli suosittelen kyllä, että siitä tehtäisiin sitten ihan asianmukainen sopimus, jossa ne ehdot käytäisiin läpi, niin sitten kaikki tietää, että on asianmukaisesti tämä homma hoidettu. Mitä tulisi tehdä, jos työpaikalla ei käytetä ylitöitä, vaan kaikki projektien vaatima ylimääräinen työ on vapaaehtoista lisätyötä? Jos se on vapaaehtoista, niin silloinhan siihen ei tietenkään tarvitse suostua. Tiedän, että monilla työpaikoilla näin on, että ikään kuin ylityökorvauksia ei makseta, mutta silti olisi kauheasti tarve tehdä sitä ylimääräistä työtä. Työntekijällä ei ole velvollisuutta tehdä tämmöistä vapaaehtoista lisätyötä. Siitä voi sitten kieltäytyä. Sitten täällä oli, kannattiko näissä muistaa, että palkkasaatavien osalta oli raja, jos tulee konkurssi. No se on tietysti ihan totta joo, että jos nyt sitten työnantajan taloudellinen tilanne olisi sen verran heikko, että siellä olisi konkurssin vaaraa, niin toki on näin, että palkkaturvassa on ne tietyt maksimirajat, mitä sieltä voidaan maksaa, ja jos ne työaikapankki saatavat sen ylittää, niin se on ihan totta, että siinä voi käydä niin, että saattaa jäädä sitten niitä saatavia saamatta. Jos työntekijä ajattelee ottaa pidemmän vapaan tiettyyn aikaan, eiköhän perustapaus olisi, että työntekijä kommunikoi suunnitelmistaan työnantajan kanssa ja sopii vapaan ajan kohdan. Kyllä, näin ehdottomasti on tarkoitus, mutta tietysti voi olla, että työntekijällä on toive pitää sitä vapaata sellaiseen ajankohtaan, kun sitten taas työnantaja katsoo, että sitä ei voida toteuttaa. Että sikäli näissä saattaa tulla sitten joskus törmäyksiä. Sitten täällä oli vielä näistä viikko ylityö liukuvan työajan järjestelmässä. Jos esim. Työntekijä tehnyt liukumien puitteissa lyhyemmän päivän maanantaina ja työnantaja velvoittaa tekemään ylityötä viikonloppuna, meneekö lisätyötä siihen asti, että työtä on tehty 40 tuntia? No menee. Kyllä, näinhän se on, koska se viikko ylityö alkaa sitten vasta 40 tunnin jälkeen kertyä, niin kyllä. Tiedän, että joillain työpaikalla on sovittu siitä, että lauantaisin se ylityö alkaa heti. Jo heti ensimmäisestä tunnista, että siellä ei katsota sitä lisätä ollenkaan. Että se on tietysti sellainen asia, mistä voi sitten
työnantajan kanssa keskustella, että olisiko tämä ihan kohtuullinen sopimus, että jos työntekijät tosiaan käyttää aikaansa viikonloppuna työn tekemiseen, niin olisiko kohtuullista, että siitä saisi sitten heti ensimmäisestä tunnista asti sen ylityökorvauksen. Kannattaako olla työaikapankki ja liukumasopimus erillisinä? Eli liukumasopimuksen tunnit näkyy eri saldolla kuin työaikapankki, juu ehdottomasti, ja näin ne pitääkin olla. Ne on kaksi eri asiaa, eli liukumat on erikseen ja sitten työaikapankki on sitten erikseen. Ja ne täytyy tosiaan työnantajallakin on tietysti vastuu siitä, että työnantajan täytyy pystyä työaikakirjanpidossa ne sitten erittelemään. Osalla ylempien ryhmästä on työaikapankki käytössä, mutta muille sitä ei ole saatu, onko oikeudenmukaista. No tietysti lähtökohta nyt olisi se, että se olisi vähintään nyt henkilöstöryhmäkohtainen se työaikapankki. Et jos sitten siellä on näin, että se koskee vain joitain henkilöitä, niin siihen pitäisi olla kyllä sitten joku erityinen syy, että minkä takia kaikki työntekijät eivät sen työaikapankin piirissä olisi. Joo, ja tässä oli sama kysymys sitten myöskin, että voiko joitain henkilöryhmiä jättää sen työaikapankin ulkopuolelle. Kyllä siihen tosiaan joku perusteltu syy pitäisi sitten olla. Sikäli en oikein näe, että mikä voisi olla työnantajan intressi siinä, että minkä takia vain osa porukasta sitten olisi siellä. Eihän päivärahat perustu lakiin, ei perustukaan. Tosiaan nämä, mikä tuossa aikaisemmin oli kysymys näistä, ilmeisestikin siitä matkapäivärahojen siirtämisestä sinne työaikapankkiin, niin se ei ole tosiaan lakiin perustuva, mutta sopimukseen perustuva kylläkin. Eli sikäli katson, että niitä voitaisiin siirtää sitten tuonne työaikapankkiin. Ja sitten täällä oli kysymys, että tuleeko materiaali jakoon. Tosiaan tästä tallenne tulee tuonne YTN:n sivuille. Ja tämä on kysymys, onko lisätyö siis liukumaa? Ei. Lisätyö on tämä, mikä tässä nyt näkyy ruudulla, toi puoli tuntia tuolla tuon normaalin työajan ja ylityön välissä. Se on ihan laissa, työaikalaissa säädetty tämä lisätyö. Se ei ole siis ikään kuin liukuvaa työaikaa. Totta kai on näin, että sitä voidaan tehdä sen liukuvan puitteissa, mutta ihan yhtä lailla, jos työnantaja pyytää tekemään ylityötä, niin silloin ensiksi tehdään toi lisätyö, ja se ei siis ole liukumaa silloin, vaan se on nimenomaan lisätyötä. Työaikaan liittyy hirveän paljon tämmöisiä erilaisia termejä, jotka helposti sitten menee sekaisin. Täällä on kommenttina siihen, miksi työnantaja ei halua ottaa työaikapankkia käyttöön, on se, että sieltä joutuu maksamaan ne rahana, kun pankissa oleva aika vanhenee tai työntekijä ei saa lomaa haluamanaan aikana. Se on ihan mahdollista, että tämä on tosiaan sitten se syy. Sitten, onko arkipyhät, kuten helatorstai, palkallisia työpäiviä? Ainakaan meidän työpaikan palkkakonttori tulkitsee, ettei ole. Jos työntekijä on kuukausipalkkainen, niin silloinhan ne arkipyhät ikään kuin sisältyy siihen kuukausipalkkaan. Ja sitten taas tuntipalkkalaisilla, niin työehtosopimuksessa on voitu sitten sopia näistä arkipyhäkorvauksista. Mutta tosiaan ihan lain nojalla niin nämä arkipyhät eivät ole palkallisia vapaapäiviä lukuun ottamatta itsenäisyyspäivää, josta on ihan erikseen laissa sitten säädetty. Ja voiko työnantaja määrätä 30 päivän vuosilomasta 5 päivää sijoitettavaksi lauantaiksi? Ei voi. Vuosilomalain mukaan kaikki ne vuosilomaan sisältyvät arkipäivät kuluttavat vuosilomaa, eli kaikki lauantait, jotka sen vuosiloman ajalle osuu, niin kuluttaa sitä vuosilomaa, mutta ei niin, että siihen lomaan pitäisi sisältyä vähintään joku tietty määrä lauantaipäiviä. Semmoista laissa ei ole säädetty. Sitten tässä on pari kysymystä vielä, miten seurataan työn enimmäismäärää, jos tunteja jemmataan työaikapankkiin. No, tässä on tosiaan työaikalaissa säädetty se, että minkä verran se on se 60 tuntia 4 kuukauden seurantajakson aikana ja sitten noin lisä- ja ylityötunnit, mutta siellähän on tietysti sitten
sitten työaikalaissa tämä enimmäistyöaika, joka ei voi ylittyä. Eli sikäli kyllä niitä täytyy tosiaan seurata, vaikka niitä sitten tallennettaisiinkin sinne työaikapankkiin. Ja työnantajalla on tietysti vastuu siitä, että pysytään työaikalaissa säädetyissä enimmäisrajoissa. Voiko työnantaja kieltäytyä sopimasta liukumaa maksuyrityksestä 40 tuntia, 60 tuntia, meillä on tällä hetkellä 40 tuntia. Joo, kyllä, se tosiaan voidaan sopia näin, että ei tarvitse ottaa käyttöön sitä lain sallimaa maksimia 60 tuntia, vaan se voi olla esimerkiksi se 40 tuntia. Ja sitten voiko työaikapankissa tai liukumissa olla leikkureita, eli tietyn rajan yli menevät tunnit leikkaantuu pois. No, työaikapankissa ei tietenkään voi olla mitään tämmöistä leikkuria, että siellä on se maksimi, mihin asti sinne voidaan tallettaa, ja sitten sen jälkeen sinne ei vaan voi enää tallettaa. Eli sitten ne täytyy ottaa sitten vaikka rahana, jos on kyse ylityötunneista. Liukumat on vähän semmoinen haastavampi, että siellä on tosiaan se, että sen seurantajakson päättyessä saa olla enintään se 60 tuntia, mutta jos ei ehdi siihen tasottua, niin mitä sitten? Laki ei ota tähän asiaan mitään kantaa, hallituksen esityksessä ei ole mitään pohdintaa tähän liittyen. Eli tämä on tosiaan semmoinen, että mielelläni kuulen, jos teillä työpaikoilla ilmenee tämmöistä, että nämä niin kuin liukumatunnit ylittyy siinä seurantajakson päättyessä. Sitten täällä oli vielä kommentti tuohon äskeiseen arkipyhäasiaan, että ei arkipyhää lasketa kuukausipalkkaan, jos oikein ymmärrän, ja silloin voi esim. Lomauttaa ylempää kuukausipalkkaista henkilöä. Se arkipyhä tosiaan, se ikään kuin sisältyy siihen kuukausipalkkaan sen takia, koska työntekijä saa sen saman kuukausipalkan riippumatta siitä, että kuinka monta varsinaista työpäivää siihen kuukauteen sisältyy. Et meillähän esimerkiksi just joulukuussa on vähemmän työpäiviä kuin vaikka nyt sitten maaliskuussa tai näin, että sikäli se arkipyhä ikään kuin sisältyy siihen kuukausipalkkaan. Ja sitä ei erikseen sitten mitenkään korvata kuukausipalkkaiselle työntekijälle. Ja jos 60 tunnin saldo ylittyy tarkastelupisteessä, työnantaja aikoo leikata ne pois korvauksetta, onko ok? No minusta ei todellakaan ole ok, mutta laki ei ota siihen kantaa, että lain mukaan ne pitäisi vaan tasoittua siihen 60. Ja laki ei niin kuin tavallaan tunne sellaista tilannetta, että ne ei tasoittuisi siihen 60. Eli sikäli suosittelen, että kaikki pyrkisivät saamaan ne tunnit sinne maksimissaan 60 tuntiin, ettei tulisi sitten semmoisia tulkinnanvaraisia tilanteita. Mutta nyt tosiaan tässä kohtaa ollaan jo sen verran yliajalla, että minä kiitän omalta osaltani oikein paljon kaikkia osallistujia, ja jos tosiaan teillä jotain kysymyksiä jäi, niin voi olla minun päin yhteydessä tai sitten tietysti omaan liittoon. Ja ei muuta kuin toivottelen teille oikein mukavaa päivänjatkoa ja oikein mukavaa viikkoa.